että se osuu sinne. Sun pitää tehdä kai itse oma lompakko. Eli meet sinne. Get money. Eli. Meet sinne blockchain. No ei bitcasino.io. Sinne voi mennä, jos haluaa bittirahaa saa. Niin, mutta me oltiin myös blockchain. Eli blockchain info wallet. Tehdään oma walletti. Blockchain info. No niin, tehdään siellä se. Eikö sulla on se oma walletti ja kaikkiin paikkoihin. Vaikka tänne. Tää on vähän isompi juttu. Niin tänne tulee joka päivä noin paljon BTCtä. Tänne ei ole paljon satsattu, mutta no, vuodessa 180, mutta tää on vaan pientä. Tää on yksi. Ja sit kun ne kysyy aina täällä näin. Esimerkiksi settingsistä. Sun walletti. Niin sä laitat sun walletin. Eipäs mene pidempään mä kattoo walletti. Mut joo. Kaikkia eka teet walletin. Seuraat nyt linkkejä. Mainaat. Laitat päälle se joku mainaus. Käyt aina hakee Dogecoinit. Dogecoinia tulee joka päivä. Exchangeaa ne aluksi vaikka siihen poveriin. Elikkä sen, että sä saat mainittua, että sä saat sitä louhittua nopeampaa. Sitten sulle tulee niitä, jos sä haluat satsata jotain. Jos sä haluat vähänkin satsata jotain, niin sä meet. Tuolla menee bitcoineja 0,333 bitcoinia. Sehän on jo yli vitsi 1000. Taas menee 7 bitcoinia. Vaupunoita menee noin niin. 8 bitcoinia, 3, 5. Oi voi kun niitä menee, kun riittää, kun olisikin. Noin paljon, mut mennään hitaasti eteenpäin, koska kerätään vielä junaan. Oho, 60 bitcoinia vaihto. Voi. Nyt mä unohdin mitä me tehdä. Blockchaini. Muistatko mitä me tehdä vielä? Nyt pitää miettiä. Tehdään oma lompakko. Mennä niihin linkkeihin. Mainata. Paina mainausnappia jossakin. Mennä nukkumaan. Käy joka päivä hakee niistä clown-maineista. Niin, sit voi vaikka tehdä näinkin. Pistää täältä vaikka voi laittaa Minergate. Aina kun pistää lompakkoon, niin se on tää sun blockchaini. Täällä on munkin walletti. Ja menee bitcoineihin. Ei kun vaikka ei täällä ole bitcoin maininkia tällä hetkellä Etheri. Mä en ole laittanut siihen vielä mun lompakkoon. Tässä tilissä. Mutta on se toinenkin mineri. Mennään nyt katsomaan tätä mineria, mitä tää tekee. Tää mainaa kanssa näitä kaikenlaista. Nyt se tällä hetkellä eetteriä jotakin valmistelee. Tossa. Mut sit voidaan mennä kans
paljon diipimpää, mutta joku tosi tärkeä unohdu. Niin. Miten sä saat muutettua kaikki sun, mitä sä nyt oot koinea siellä ikää väsännyt ja näin. Eli bittiraha. Suomalainen bittiraha. Niin täältä sä voit vaihtaa vaikka Stadis on tämmönen käteisostoautomaatti, että sä vaan niinku siirrät noita koineja, joita tossa noin äsken tommoselle jutulle, niin sä voit nostaa sitä heti koska vaan. Ja onhan sitä niin kädessäkin, mutta ei mennä sinne asti. Bittimaatti. Niin täältä voit tehdä tämmösen osto tai myynnin osto vaikka 10, lähes sillä. Mä lähtisin, jos mulla olisi rahaa, niin mä lähtisin näin, niin mä saisin 7 bitcoinia, niin alkaisin vähän investoimaan noihin, mutta ihan sama. Jos sä et vaikka 10, sitten sä voit ostaa ihan mitä vaan, vaikka täältä näin, täältä hashflarea. Ostetaan vaikka ethashia tai SH56. Maksaa se. Gigahertseinen, oi, nyt menee jo, voi, eli 0,2 bit, jos sä haluat ostaa. Ja sitten sulla menee aika tosi lujaa tuossa noin. Tuo ei ole tippunut, se on sen takia, koska sillä ostetaan lisää poweria. Terahertsiä sekunnissa kerään joka puolta, mistä mä voin. Se voi vähän se. Eli se lompakko, osta vaikka bitcoineja. Ja maino, siinä ei maksa mitään. Ei sun tarvitse ottaa 10.